Hyvää huomenta. Pohjoisesta on valumassa meille jo hieman viileämpää ilmaa ja täällä maan keskiosassa on sitten lumisateita tuohon kylmän ilman etureunaan liittyen. Yön aikana pakkasta on pohjoisessa siis ollut paikoin, täällä varsinkin Kainuun seudulla yli 20 astetta. Ja tuossa näkyy tuo heikko sadealue tällä hetkellä. Sen sateet ovat kyllä aika lailla kuivahtamassa, mutta iltapäivällä voi tässä rintamavyöhykkeessä vielä jonkin verran tuprutella pakkaslunta. Etelämpänä lienee ihan aurinkoinenkin aukko, mutta aivan etelärannikolla pilvisyys on tänään runsaampaa. Ja sää siis enimmäkseen poutaista. Pakkaslukemissa mennään maan eteläpuoliskolla alle 10 asteessa. Pohjoisessa pakkanessa on jonkin verran vaihtelua riippuen tuosta pilvisyyden määrästä ja näyttäisi sille, että selkeitä alueita on edelleen varsinkin täällä Kainuun ja Itä-Lapin suunnalla, toisaalta pohjoisimmassakin Lapissa ja näillä alueilla voi pakkasta olla 15 astetta. Ja koillisesta jäämereltä alkaa puhaltaa sitten kosteampaa ilmaa tuonne koilliseen Lappiin, joten iltapäivällä siellä voi tulla joitain lumikuuroja. Sää jatkuu meillä vähäsateisena. Tiistaina hajanainen sadealue lähestyy täältä lounaasta ja sen sateita saadaan sitten keskiviikon aikana lähinnä maan länsi- ja lounaisosassa, mutta kovin suuria määriä lunta niistä ei kerry. Sen sijaan näyttää, että pohjoisessa keskiviikkona voi sitten tuo korkeapaine kuivattaa pilvet tyystin pois ja siinä vaiheessa pakkanen kiristyy jo päivällä tuonne 20 asteen korville ja torstain vastaisena yönä voi jälleen olla 3, jopa 40 asteen pakkasia täällä Keski-Lapissa, mikäli sää sitten oikein kunnolla selkenee. Ja katsotaan lopuksi tuota Vancouverin suuntaan. Siellä nimittäin tänään vielä tulee vesisateita, mutta sen jälkeen näyttääkin, että koko loppuviikko mentäisiin sielläkin vähän poutaisemmassa säässä, eli vesisateet ainakin tältä erää ovat